Wikström Mikko on nimeni ja pyrin kesäkuun puoluekokouksessa perussuomalaisten puoluesihteeriksi. Ja muutama sana ensin itsestäni, eli olen 62-vuotias insinööri, Espoon perussuomalaisten varapuheenjohtaja ja ihan päivätöissä 14 vuotta ollut ammattijärjestössä eli järjestössä töissä kokopäiväisesti ja sitä ennen 15 vuotta olin myyntihommissa, kiertelin ympäri maailmaa. Eli nythän me haetaan järjestöjohtajaa ja tämähän on myös tämä järjestötyömyyntityötä, eli kummastakin on kokemusta. Eli muun muassa Insinööriliitossa niin vastasin kenttätoiminnasta, taloudesta, viestinnästä ja järjestelmähankkeesta, eli kokemusta on. Ja sitä ennen toimin koulutushommissa muun muassa. Mutta sitten miksi puoluesihteeriksi? Eli nyt me ollaan vähän niin kuin painitermeen sillassa. Ja nyt vaaditaan sitten ihan oikeasti kokemusta ja näkemystä, miten näitä asioita hoidetaan. Eli puoluesihteerihän on puolueen tietynlainen toimitusjohtaja, eli vastaa operatiivisesta toiminnasta. Mutta ennen kaikkea puoluesihteeri on vaalipäällikkö. Eli puoluesihteerin tehtävä on toteuttaa puolueen ohjelmia, puolueen politiikkaa, sanoittaa viestiä ne kannattajille ja omalle porukalle, jotta me saadaan niitä äänestäjiä, jotta me saadaan oma kenttä ymmärtämään, minkä takia me tehdään tätä työtä, minkä takia me ollaan hallituksessa. Hallituksessa ollaan sen takia, että pystytään asioihin vaikuttamaan. Että me tehdään ihan hyvää työtä siellä hallituksessa, mutta käytännössä ei olla pystytty sitä viestimään ja meidän kannattajat on kaikonnut. Eli me puhutaan arvostuksesta, luottamuksesta. Eli nämä on ne kaikkein tärkeimmät asiat. Eli luottamus pitää nyt saada takaisin. Ja millä tavalla me luottamus saadaan takaisin on se, että me tehdään meidän arvojen mukaista politiikkaa ja kerrotaan siitä avoimesti, rehellisesti meidän kannattajille. Eli kannattajat on saatava takaisin, muutenhan me ei saada vaaleissa ääniä. Eli nyt ihan kaikki energia ja fokus 2 vuoden kuluttua oleviin eduskuntavaaleihin. On paljon muutakin tekemistä, erilaisia järjestelmähankkeita sun muita, mutta ne on toissijaisia ja ne hoidetaan. Mutta nyt puoluesihteerin tehtävä on kiertää kenttää, motivoida äänestäjiä ja saada meidät kaikki puhaltamaan yhteen hiileen. Tämä on se tärkein asia. Ja toivottavasti nähdään kaikki siellä Lahden puoluekokouksessa. Kiitoksia.